No niin, tervetuloa. Eli mä olen tosiaan Johanna Rupiainen, Dolls-tanssiryhmän, Glamour Dolls-tanssiryhmän perustaja. Ja tervetuloa tosiaan tälle meidän matalaan majaan, missä mä asun mun rakkaan siskoni Julia Rupiaisen kanssa. Ja käydään tässä ihan yksitellen läpi. Mennään ensin todella mielenkiintoiselle alueelle, eli mun vaatekaappiin. Ja ensimmäisenä tässä löytyy tällaista tää on aito silkkiä. Tää on itse asiassa ihan oikeasti Helsingistä ostettu. Eli tässä on tästä kultakirjailua ja tämmönen niin kuin vähän inkkarityyppinen ja näyttää todella hyvältä ruskattuneella iholla. Sitten on tämmöistä vähän perinteisempää, eli Dolce ja Gabbanaa, sit satinia, ja tässä on itse asiassa aitoja Swarovskin kristalleja täällä. Sitten löytyy ihan tästä Escadaa, ja tämähän oli mulla itse asiassa päällä tuossa viime vuonna mun syntymäpäivillä. Oltiin mun siskoni Julian kanssa tuolla Saint-Tropezissa, niin ihmiset oli ihan, että jes, näyttää tosi hyvältä. Sitten on vähän tästä Brigitte Bardot-tyyppistä. Eli tästä tosi söpöä pallokuvioa. Mä tykkään tosi paljon kaikista tästä tosi söpöistä ja tyttömäistä koosista niinku ruuduista ja palloista. Mä oon tosi sellainen girly girl. Ja näähän itse nämä mun puvut maksaa semmoista 3 000–4 000 euroa kappale. Suurin osa on ulkomailta ostettu. Sitten on Betsy Johnsonia, eli tällaista Barbie-unelmaa, karkkimaata. Sitten täällä on myöskin murto-osa mun näistä käsilaukuista. Eli ensimmäisenä tässä tällainen Jean Paul Gaultierin Madame. Ja sitten tää on itse asiassa, tää on ihan uusi tultiin eilen vasta parista Julian kanssa, niin en ole vielä lähtenyt tää paketissa vielä, niin Louis Vuittonia aitoa lohikärven nahkaa. No niin, ja sitten voidaankin siirtyä tälle todella mielenkiintoiselle alueelle, eli mun oman huoneeseen, Johannan omaan huoneeseen. Eli tätähän ei oikeastaan voi erehtyä luulemaan miehen huoneeksi. Eli parfymeriaa, meiltä löytyy Christian Dioria, Versacea, ja sitten tää on mun lempituoksu, tää Red Heat. Muistuttaa mua etelälämmöstä, kaikista glamourista, ihanasta, mitä mä oon mun rakkaan siskoni Julia Rupiaisen kanssa kokenut. Tää on ehdottomasti mun lempituoksu. Tää on valitettavasti anteeksi. Tää on valitettavasti kausiluotoinen tuote, että tätä ei valitettavasti saa enää. Anteeksi, toi malaria jälkeen mulle tuli tosiaan tollanen flunssa vielä ja se kestää lääkärin mukaan hyvin kauan, joten mulla on vähän meinaa aivostuttaa. Sitten Swarovski, täältä löytyy, ja no niin, eli Hello Kitty. Kuten kaikki voisi tietää, niin Hello Kitty siis ilman tätä Johanna ei ole mitään, eikä myöskään Dolls. Sitten voidaankin varmaan siirtyä tuonne olohuoneen puolelle ja parvekkeelle, missä mun rakas siskoni Julia Rupiainen viettää iltaa. No niin, eli nyt voidaan tosiaan siirtyä tänne meidän parvekkeelle tai tänne terassille, niin täältä löytyy tosiaan mun rakas ystävä Julia Rupiainen. Hänhän pääsi Playboy-lehteen tuossa pari vuotta sitten. Ja nyt me haluttais Julian kanssa avata Maurice Garnier pulloa, pinkkiä champagnea, niin kuin Dollsiin makoon kuuluu. Julia. Ihmiset kysyy usein, että miksi juo champagnea mutta me juhlitaan Julian kanssa elämää. Me juhlitaan kaikkea ihanaa, glamouria, kaikkea ihanaa, mitä elämä meille tarjoaa. No niin, hyvä herrasväki, eli täällä pullo avautuu. Avataan pullo. Nyt! Se oli nyt kunnon pirskeet alkakoon. Tästä se taas lähtee elämäkäyntiin. Jatkamme matkaa Dollsien kanssa. Eli tässä siis mä olin Dollseille ja Dollsien tulevaisuudelle. Pis. May all your dreams come true.